Mitä se on? Meillä kuva sieltä. Eikö se ole hieno valia? On hieno näköistä tämmönen pemmeä. Onko? Pitäisikö sun Nella alkaa nyt nukkumaan? Mulla on hieno sänky. No niin, no. Mulla on näky. Hei Nella vanti. Okei. Nella, Keinun. Nella. Isillä on asiaa. Pitäisikö sun nyt alkaa nukkumaan? Niin. No niin. Nella, sanoko isi sulle hyvää yötä? Hyvää yötä, Nella. Sanoiko se tännekin hyvää yötä? Katos tänne päin. Sano niin, nuku hyvin. Näe kauniita unia. No niin, peitteleekö isi sut? Peitteleekö isi? No niin, peitteleekö Nella isi sut? No, Nella, isi lähtee nyt. Nyt pitää alkaa nukkua. No niin. Sano hyvää yötä tänne vielä. Sano hyvää yötä. Hyvää yötä sano. No niin, heiluta vielä. No niin, hei hei.